Satu saapuu hiljaa hipsii Satu huoneeseen. Katsellaan, kuunnellaan Sadun taikamaailmaa. Tällaisen ne kettu ja koira mulle toivat. Minä sanoin niille, että kyllä minulla on taikasauva, mutta ne sanoi, että ei siitä lähde niin hieno ääni kuin tästä niiden sauvasta. Ja sitten ne toivat mulle tämän ja sanoivat nämä taikasanat, mitkä pitää sanoa alussa. Ja sitten ne muuten toivat minulle myös minun kirjan, jonka minä olin unohtanut sinne pihlajan alle. Onneksi ne pojat toivat sen mulle. Ei, tämän nimi on Bestiaario. Se on tämän näköinen. Tiedättekö, mistä minä tämän ajatuksen sain tällaisen hienon kirjan? Oittehän te voisi sitä tietää, kun te ette ole vielä kuullutkaan siitä, kun minä kävin siellä aikamatkalla. Kävin. Ja minä tapasin siellä semmoisen hirveän hienon miehen taiteilijan, jonka nimi oli Leonardo da Vinci. Se eli monta sataa vuotta sitten. Ja me siellä juteltiin kaikenlaista Leonardon kanssa. Ja siitä minä sitten tulin ajatelleeksi, kun minua on aina vaan sanottu, että noita kiprakenkä. Noita kiprakenkä. Tai kirjasto noita kiprakenkä. Ja sitten minusta se kuulosti niin hienolta se Leonardo da Vinci, että minä aloin ajatella, että minäkin haluan hienon nimen. Ja sitten minä otinkin. Minä ajattelin, että minä olen tästä lähtien Leonardo da kiprakenkä. Kun se nimittäin se da Vinci tarkoittaa, että Leonardo Vincistä. Ja jos minä olen sitten Leonardo da, ei, kun Leonardo da kiprakenkä, niin sittenhän minä olen Leonardo kiprakengästä. Sieltä kylästä, kiprakengen kylästä. Ei suinkaan sieltä kengästä, ei tietenkään, mistä se kengästä minä nyt olisin pikahtanut. No sen lisäksi me sen Leonardon kanssa puhuttiin näistä bestiaarioista, koska siihen aikaan, kun se Leonardo eli, niin hyvin hienoilla ja viisailla ihmisillä oli tapana kerätä tällaisia eläintarinakokoelmia. Niillä oli kirja, johon ne kirjoittivat ja keräsivät tarinoita eläimistä. Sekä sellaisista eläimistä, joita oikeasti oli, joita ne oli nähnyt jossakin, tai sitten sellaisista mielikuvituseläimistä. Ja sitten piirsivät myös kuvia, varsinkin Leonardo, kun oli hyvä piirtämään, niin se piirsi myös kuvia eläimistä, kaikenlaisista eläimistä, myös niistä mielikuvituseläimistä. Ja tietysti, jos mielikuvituseläimistä puhutaan, niin silloin tulee aina mieleen myös hirviöt. Ja siinkin aikaan ihmiset oli kovin kiinnostuneita hirviöistä. Ja Leonardo oli sitä mieltä, että jos haluaa piirtää hienon hirviön, niin kaikista parasta on, että ottaa osia erilaisista oikeista eläimistä. Esimerkiksi voi piirtää ensin vaikka muurahaisen vartalon ja sitten laittaa sille vaikka leijonan pään ja hevosen jalat ja vaikka sian saparon. Niin sitten siitä tulee aikamoinen hirviö siitä kuvasta. Ja minä ajattelin nyt, että ensinnäkin minä olen kerännyt tähän sellaisia eläintarinoita. Minä luen teille tästä muutaman eläintarinan, niitä taitaa olla 3 kappaletta. Ja sitten me tehdään tähän niistä eläimistä, joista näissä tarinoissa kerrotaan, niin me tehdään niistä sitten tähän taulukuva. Sellainen, missä on vähän osia eri eläimistä. Katsotaan, minkälainen siitä tulee. Ei kai vaan hirviä. Ei me hirviötä tehdä. Tehdään ihan joku semmoinen kesyeläin. Mutta ensiksi täällä minun kirjassani on tarina, jonka nimi on Jänis ja kilpikonna. Minusta tuntuu, että tämä voi olla teille tuttukin. Mutta katsotaan, kuinka moni tunnistaa. Oli jänis ja oli kilpikonna. Ja jänis aina naureskeli kilpikonnalle. Se nauraa. Kuule, kilpikonna, sinulla on kauhean lyhyet jalat ja kömpelö ruumis. Sinä juokset hirvittävän hitaasti, se nauraa ja näytti niitä halki huuliaan. Mutta
kilpikonna sanoi siihen. Vai niin? Vai olen minä sinun mielestäsi kömpelö ja hidas? No, katsotaanpa vaan, vaikka sinä oletkin maailman nopein, niin minä voitan sinut silti kilpajuoksussa. Ja niistä nauratti kamalasti, sen mielestä se ajatus oli aivan mahdoton. Ja se ajatteli, että hyvä on sitten juostaan kilpaa. Ja kilpikonna sanoi, että se kyllä sopii. Ja kettu otettiin niille erotuomariksi. Kettu päätti, minkälaisen lenkin ne juoksevat. Ja sitten se huolehti maaliviivasta. Ja sitten kun se sovittu päivä, kilpailupäivän aamu valkeni, niin kettu tuli sitten lähettämään nämä kilpakumppanit matkaan. No jänis oli tietenkin aivan varma, että kyllä minä taas kilpikonnan voitan kilpajuoksussa. Ja kun se lähtökäsky annettiin, niin jänis mennä lompusteli siellä ojan reunaa pitkin hitaasti. Sitten se meni sinne nurmikkoon ja nukahti. Sen sijaan kilpikonna lähti niillä lyhyillä jaloillaan kipittämään niin lujaa kuin pääsi. Ja koska se tiesi, että se on hidas, niin se tiesi myös sen, että nyt on yritettävä tosissaan eikä parane luovuttaa. Ja se ei lopettanut sitä kulkua, vaan meni ja meni ja meni eteenpäin. Ja pian se pääsi sen nukkuvan jäniksen ohi. Ja se vaan jatkoi sitkeästi matkaa aina vaan eteenpäin. Ja niinpä se sitten saapuikin ensimmäisenä maaliin. No, kun jänis sitten lopulta heräsi ja huomasi, että oho, nyt onkin jo aurinko aika korkealla taivaalla, niin se lähti pinkomaan perään sinne maaliin. Mutta eihän se voinut muuta kuin todeta, että kilpikonna voitti. No niin. Ja nyt me laitetaan sitten tänne taululle, ensimmäisenä laitetaan tähän kilpikonnan vartalo, tai tämä on oikeastaan se kilpikonnan vuori, miksikä sitä sanotaan, kilpi. Ja sitten tuossa tarinassa oli myös kettu erotuomarina. Laitetaan ketun häntä sille kilpikonnalle, mitä se sitten näyttää aika kuvalliselta. No niin, laitetaan myös tuolta vielä häntä kiinni päästä. Noin. Noin. Sitten meillä on toinen tarina. Ja se kertoo. Sepä kertoo kohta uuriaisesta. Olipa kerran koppa kuoriainen, joka asui Afrikassa. Kakkakasassa. Eli sontaläjässä. Ja se näki korkealla taivaalla lentävän kutkan. Oh, ja se ajatteli, että siinäpä vasta uljas eläin, siellä se lentää korkealla korkealla taivaan sinessä yhdessä hujauksessa taivaan rannasta toiseen. Ja silloin siitä alkoi tuntua, että kyllä tämä koppakuoriaisen elämä täällä kakkakasassa on kyllä aika turhan päivästä. Ja silloin se valitti koppakuoriaiskaverilleen näin, että katso nyt tuota kotkaa, tuolla se menee, sillä on ihanat vahvat siivet ja vartalo, ja se, sillä on hirveän pitkät kynnet ja nokka. Ja se voi lentää korkealle ylös pilviin asti ja syöksyä alas niin nopeasti kuin vaan ikinä tarvitsee. Ja silmäni, me vaan täällä maan pinnassa tongitaan ja möylitään näissä kakkakasoissa. Eikä me olla oikein kunnolla ötököitä eikä oikein lintujakaan. Inhottavaa, en tykkää. Mutta toisaalta, sanoi se koppakuoriainen, minun ääneni on kyllä aika melkein niin kuin kotkan kirkuna. Yhtä komea, eikä minun hienojen mustien siipieni kiilto ole yhtään sen huonompi kuin kotkan sulkien. Minäpä
taas lopetankin nyt tämän sonnassa rämpimisen ja minä vaihdan nyt lintujen leiriin. Tästä lähtien minä seurustelen vain lintujen kanssa ja lennän niiden mukana. No, niin se koppakuoriainen sitten rapisteli lentoon niillä vähän köpelöillä mustilla silmillään ja päästeli suustaan laua, josta ei oikein saanut selvää, että onko se nyt örinää vai mörinää vai pörinää vai mitä. Ja sitten kun se yritti seurata kotkaa yläilmoihin, tuli tuulen puska ja lennätti sen alas. Ja se putosi maahan aivan järkyttyneenä ja väsyneenä ja hyvin kaukana kotoa. Oh, se huomasi, että nyt kävi kypsästi. Edessä ei ole muuta kuin köyhyyttä ja kurjuutta jossakin ihan vierailla mailla. Ja silloin se sanoi, en minä välitä enää siitä, sanotaanko minua ötökäksi vai linnuksi vai miksi. Kunhan minä pääsisin taas takaisin kotiläjälle. Niin kävi koppakuoriaiselle. Mitäs me tähän kuvaan nyt lisätään? Lisätäänpä siihen koppakuoriaisen siivi. Tällöinen musta siivi. Katsotte joskus, seuraatte vielä koppakuoriaisia, niin tämmöisen se levittää ensin ja sitten sieltä alta tulee semmoinen vähän ohuempi siipi vielä, mutta me laitetaan nyt tähän kuvaan tämä päällisiipi, tämmöinen musta. No niin, sitten meillä on vielä jäljellä kolmas tarina. Se kertoo leijonasta ja morsista. Vai kertoo? Katsotaanpas, kertooko se, kyllä se kertoo. No niin. Tämä kertoo leijonasta, metsänkuninkaasta ja norsusta. Leijona valitti metsänkuninkaalle. Oi. Minä olen, kyllähän minä tiedän, että minä olen suuri ja komea. Ja minulla on pitkät ja hienot hampaat ja raatelukynnet ja kaikki. Ja minä olen kaikin puolin vahvempi kuin muut eläimet. Mutta kuule, metsänkuningas, kun minä pelkään ihan hirveästi niitä kukkoja. Metsänkuningas oli vähän ihmeissään. Mitä ihmettä sinä oikein valitat? Sinä tosiaankin olet vahva ja rohkea ja komeakin sinä olet. Ei sinun tarvitse pelätä mitään. No, paitsi että sinä nyt pelkäät sitten niitä. Kyllä minä sen tiedän. Minä tunnen itseni ihan typeräksi ja minua kamalasti hävettää, kun minä olen tämmöinen pelkuri. Voi, kylläpä minua hävettää, se sanoi. Sitten se lähti menemään matkoihinsa ja siinä matkan varrella se tapasi norsu. No, leijona ja norsu alkoivat jutella. Ja leijona huomasi, että norsun korvat nykivät koko ajan. Mikä sinulla on hätänä? Leijona kysyi, etkö pysty pitämään korviasi edes hetken vertaa paikalla? Juuri sillä hetkellä hynttynen istui norsun pään päälle. Voi taivas, norsu sanoi, etkö näe sitä? Siinä se on tuo pieni inisevä itikka. Jos se vain meneekin korvastani sisään, olen mennyttä kalua. Oi, minua pelkää sitä niin hirveästi. Tuumi leijona itsekseen. Nythän minulla ei enää olekaan niin paha olo. Ajatella, että minua hävetti niin kamalasti. Oikeastaanhan minä olen niin iso ja vahva, ettei minun tarvitse mitään pelätä. Ja paremminhan minun asiani ovat kuin norsulla. Onhan nyt kukko sentään paljon pelottavampi kuin hyttynen. Niin ajatteli se leijona. Ja nyt me sitten lisätään tuo
lupaan. Lisätään siihen. Ensinnäkin me laitetaan siihen norsu. Pää. Katsotaanpas, mitä tämä minun norsun pää nyt näyttää. Miltä se näyttää? Joo, siinä se on. Annaan sen vähän tuonne päin, niin toisiin pitää se parempi tuota. Noin. Ja sitten, kun se leijona niin kovasti pelkäsi sitä kukkoa, niin laitetaan sille norsulle nyt sitten kukon helta. Noin. Ja sitten me laitetaan tälle meidän mielikuvituseläimelle vielä, no, leijona, näiden piti olla leijonan jalat, mutta koska tämä on mielikuvituseläin, niin nämähän voi olla mielikuvitusleijonan jalat, koska minä en nyt oikein saanut näitä ihan näyttämään oikein tasuilta. Mutta aika hyvät nämä on mielikuvitusleijonan tasut, noin, ja sitten noin, ja nyt meillä on siinä mielikuvituseläin. Mitä sanotte? Aika hieno. Ei mikään hirviö, mutta värikäs ja hieno minun mielestä. No minähän sen tietysti tein. No niin, eikä tarvitse yhtään mitään taikakonsteja. Ihan tein omilla käsillä. Ei yhtään mitään loitsuja eikä sitä keppiä. Mutta kuulkaa. Nyt minun täytyy mennä. Keitto jäähtyy. Nyt lopetetaan. Painapa sormet näin. Ja sitten laitetaan ne näin. Ja sitten sanotaan tippu, tappu, toppu. Nyt on satu. Loppu. Hei hei ja kiitos.